Tervetuloa. Tässä on yksi kappale, tämmöinen MacBook, ehkä puolisen toista vuotta vanha, ostettu aikoinaan hullulta päiviltä ja se on mennyt rikki. Eihän näiden pitänyt mennä rikki, mutta tämä kyseinen malli on mennyt rikki ja itse asiassa niin tässä alkuun niin pieni vinkki. Eli jos kone joskus hajoaa niin, että siihen ei tule esimerkiksi näyttöön kuva ja se joudut viemään huoltoon, niin ne saattaa siellä huollossa pyytää, että hei, annapa sitten tunnu se salasana, millä siihen voi kirjautua, ja eihän se ole kivaa. Eli tässä tapauksessa niin me ollaan otettavaksi perustaa tähän koneeseen heti alkujaan tämmöinen peruskäyttäjä nimeltä huolto, jolle laitetaan sitten joku hyvä salasana ja salasana talteen, niin siinä vaiheessa, kun tämän vie huolto, niin ei tarvitse omaa salasanaa kertoo, vaan antaa sitten sen huoltotunnuksen, että jos ne saa sen koneen henkiin ja sen päästään kirjautumaan sisään, niin mennään sitten edes semmoiselle huoltotyylle. Ja sinne voi tehdä jonkun tämmöisen jännän taustakuvan, jolla sitten voi kuvituttaa huoltomiestä, jos kone tulee henkiin. Mutta mennäänpä tähän asiaan, eli ei ole ainoastaan tämä malli, joka on rikki, vaan itse asiassa niin Applella on isompikin ongelma ollut tämän yhdestä palasta tehdyn muovikuorisen MacBookin kanssa. Eli ihan nätissä kunnossa pysynyt kaikki nämä tämmöisestä kovasta muovista jyrsityt palaset, mutta niiden pohjaratkaisu on osoittautunut vähän heikoksi. Eli meillä on tämmöinen kovempi pala, ilmeisesti alumiinia tuolla pohjassa, ja sitten siihen on pinnoitettu tämmöisellä kumilla. Ja se kumi lähtee irti. Ja tämä alko täältä reunasta ja pikkuhiljaa lähti sitten irtoamaan enempikin. Siinä yhteydessä, kun itse vaihdettiin tähän kovalevy, niin itse asiassa yritin vielä niin kuin tämmöisellä kaksipuolisella tarralla auton kylkilistä teipillä korjata ja kiinnittää sitä, kunnes sitten huomattiin, että Applella on korjausohjelma tästä kyseisestä viasta. Eli menemällä sivulle www.apple.com Keno FI, Keno Support, Keno MacBook-Bottom Case. Löytyy tämmöinen ohje, jos kerrotaan sitten, että lokakuun 2009-huhtikuun 2011 niin on ollut tämmöinen vika ja ongelma. Ja nämä korjataan veloitukset. Ja tässä pohjavaiheessa on pari optiota. Tämä voi ottaa avustettuna palveluna, eli viedään huoltoliikkeeseen ja tästä huoltoliikkeet haettua. Koska tähän oli tehty nyt näitä omia virityksiä, niin sen voi arvata niin, että ensimmäisenä tulee sieltä, että ei tähän kukaan koske, kun tähän on, tämä on avattu ja niin edespäin, niin tämä itsepalveluvaihtoehto vaikutti kiinnostavalta. Eli täällä on web-lomake, johon täytetään koneen sarjanumerotiedot, ne tarkistaa sen, että joo, tässä nimenomaan laitteessa on se vika. Ja ne lähettää sieltä sitten tämmöisen asennuskitin ja asennusohjeet, ja tämä tuli ihan muutamassa päivässä. Oliko tämä nyt upsilla? Ja katsotaan, miltä tämmöinen vaihto-operaatio näyttää. Eli kurkataan aika paketin sisään. Siellä on ohje. Tiedetään sen kovalevyvaihdon perusteella, että tämä on helppo. Tässä on ihan perusruuvit. Sieltä tulee tämä koko pohjaratkaisu. Kannattaa huomata, että tämä on staattisesti sensitiivinen device, eli pitäisi käyttää nyt kaiken maailman staattisen sähkön poistotyökaluja, mutta mehän ei semmoisia uskota, koska tämä nyt on vain tämmöinen alumiinipalanen, jossa on kumia päällä. Tässä selkeästi näyttää siltä, että tämä kumi on nyt leivottu tähän huomattavan paljon tiukempaa, eli tuossa aikaisemmin se oli vain tästä reunojen yli, mutta tämä tuntuisi, että tämä on tänne aika tiukkaan liimattu kiinni. Tässä tuli mukana myös pikkuruuari, ihan perus ristipää, ja näillä pitäisi homma noita. Me vaihdetaan nyt tässä kuvaajan ja kuvattavan roolia, ja katsotaan, miten tämä huolto-operaatio sujuu. Otetaan kone, saattaa niin vielä. Ei sitä kuka vaan. Konetta saa. Ihan hienosti on MacBook muuten toiminut, ettei tässä mitään oikeeta vikaa. Tämä on pieni kosmeettinen häiriö, ei sen vakavampaa.
ollaan varauduttu myös kynällä, koska tuossa ohjeessa sanottiin, että tänne on pienellä laitettu sarjanumero, niin se pitää sitten tähän uuteen kirjoittaa. Eli jos kone on siinä kunnossa, että se ei buuttaa ja siitä ruvetaan huoltoja sitten niin kuin jälkikäteen tarkistamaan, niin se on hyvä löytyä myös sieltä takakannesta jatkossakin. Joo, nyt se olisi siinä, kun se voidaan aloittaa varsinainen huolto-operaatio. Eli siellä näyttäisi olevan 8 kappaletta tuommoisia pieniä ristipääruueja. Ja itse asiassa ne meni tästä kumiläystä kestäkin läpi, että se oli niin kuin ensimmäinen oire, että se rupesi kupristumaan ja vangi noista ruueista läpi. Ja niin kuin näkyy, niin tätä ei ole harjoiteltu etukäteen, eli siinäkin itse asiassa yksi ruuvi lensi ja ystävällisesti Apple on huomioinut, että on, koska tässä tuli mukana kaksi ylimääräistä ruuvia, joten ei tarvitse sitä kaivaa sitten lattialle. Niinkin voi käydä. Tästä on kaikki ruuvit uusiksi. Kaksi. Okei, kaikki ruuvit tuli uusiksi. Se on vähän tiukempaa, mutta kyllä se on tullut. Tänään on varmaan luvassa toinenkin unboxing-video. Aiheena Apple TV, ja sehän varsinkin nyt iOS 5 julkistuksen myötä niin voi olla mielenkiintoinen laite, koska siinä toimii muun muassa tämä uusi Photostream-ominaisuus, eli millä tahansa, olkoon iPhone, iPad, iPod Touch, kun otat valokuvia, niin ne tallentuu Apple iCloud-pilveen, joka on ilmainen, ja sieltä valuu kaikkiin muihin laitteisiin, ja yksi niistä laitteista on Apple TV, eli sen jälkeen tämmöinen valokuvien kotona katsominen muuttuu aika paljon helpommaksi, kun ei tarvitse tehdä juuri mitään. Laitteita ei vaan saa Suomesta. Katsotaan nyt tuolta ulkomailta tuotu laitetta, miltä se näyttää. Eli se on ruueella kiinni, mutta lisäksi siellä on jotain nipsuja. Ja noin, se irtosi sieltä tämä vanha kehys. Vanha pohjalevy, ja nyt siinä pyydettiin sitten tuonne sisäpuolelle kirjoittaa tämä vanha sarjanumero. Ja tehdään niin, että kirjoitetaan se tuossa vähän sivummalla. Ja sillä aikaa katsotaan, mitä tämä on syönyt. Eli siellä on emolevyä. Tuommoinen Mekti. Siellä on DVD-asema. Aika iso akku. Sitten siinä on kovalevy, ja tässä tapauksessa se näyttää olevan tämmöinen Seagate Momentus XT500 gigabyte. Eli tähän on vaihdettu isompi kovalevy, jossa on myös pieni pala SSD nopeuttamassa toimintaa. Okei, eli siinä on nyt uusi nätti pohja. Osuuko, sopiiko ja niin edespäin. Tässä siinä varmaan jotenkin naksahtaa. No, tämä näyttää sen. No niin, se ei naksaha sen kummemmin, eli ei muuta kuin ruuja kiinni. Ainakin väri on nätympi. Tähän ei tartu liikaa yhtä tiukasti kuin on vanha. Se oli nimittäin muutamassa päivässä aika rumen näköinen.
varsin helppo aivan kenen tahansa suoritettavaksi. Eli jos haluaa pitää koneen itsellään eikä lähettää sitä huoltoon, niin tätä voi suositella aivan kenelle tahansa. Niin kuin näkyy, ei edes ruuen tarvitse pysyä näpeissä, niin tämän saa kyllä tehdä. No, viimeinen ruui löydetään, mutta tämä on niinku aika pitkälle niinku valmis, eli semmoinen siitä tuli. Katsotaan vielä, miten se... Joo, kyllä siinä tämä kumi toimii, eli se niin, vähän estää tätä liukumasta lattialle. Et se tässä varmaan on syynä, että tämä olisi muuten aika liukas paketti. Suositellaan tämmöistä korjausoperaatio myös itse tehtäväksi. Kiitoksia.